Aatelkaas muuten, siellä menee kaikki lämpimät vedet niin viemäriin. Eiks näitäkin vois niinku ottaa talteen jotenkin? Mietin vaan tätä tuhlausta. Hei ihmiset, mä löysin avaamattoman paketin. Tän on lähettänyt tällainen henkilö. Nyt on muuten oikeesti, täytyy kyllä ihmetellä suuresti, että miten tää on hävinnyt tonne jemmaan. Katsotaas mitä täältä löytyy. Tää on... Mulla on muuten täällä aina välillä, niin mulla on ikävä kyllä, niin mä oon löytänyt täältä kyllä. Mä olen löytänyt täältä tällaisia juttuja. Se on ihan iskemätön kirja. Harmi, etten voi nyt kiittää häntä tästä. Tää täytyy muuten... Tää lähti lukuun! Tää lähti lukuun tää kirja. Sit siitä löytyi sellainen LP-levy. Sellainen LP-levy. Löytyi, ihmiset, kuulkaas. Tämmönen levy löytyi. Millähän mä tonne pääsisin? Tuolki on muuten joku nauho vielä. Siellä on jotain vanhoja nauhoja. Nytkö se hajos? Hajosko se? Pitäis nyt soittaa palokunta. Häh? Otetaan virta. Täällä on tällainen nyt sitten. Huuta. Kohta alkoi huutamaan. Kuunnelkaa. Tällaista se on. Sitten tänne laitetaan sitten tällainen. Tämä pitää ottaa muovi pois. Mielellään silleen, että ei oikosuoleta näitä nastoja. On elämä. Sitten kun on 220 volttia, niin tuosta silmien väristä silleen, ja sitten kipristelystä, siitä näkee sitten sen, että... Miten tämä nyt menee? Meneekö se niinku... Noin päin. Tämä on muuten ihmeellinen värkki. Pitäis tääkin laittaa jotenkin päälle. Pitää. Miten tätä ohjataan?
Sitten tässä on vikaa heti lähtiäiseksi. Tää näytetään nyt, että tässä on vikaa. Eli tää on nyt kellallaan tää auto tässä. Ja kun mä käännän tätä ohjainta, näette kun eteenpäin kääntää, ei käänny. Käännän kaikki, ei käänny. Käännän vähäsen, kääntyy. Näettekö? Kun taas tää toinen puoli menee näin. Se on muuten tässä ohjaimessa se vika, ei tuossa autossa. Joo, mutta tosta se menee. Laitetaan se pois päältä. Täällä on tällainen. Tuolta laitetaan pois päältä. Semmonen vehe. Näitä pitäisi aina muuten testata ennen kuin näitä auotaan. Nyt on synttärisankari herra 6V:lle. Siinä on varapyörät ja kaikki. Kyllä on hieno peli. Nyt pääsee herra 6V ajelemaan. Nyt mä haluun sen heiluvan veden. Nyt siihen laitetaan heiluva vesi. Joku siivooja olisi kiva. Mä en oo osannut tätä vielä. Mä oon 10 vuotta harjoitellut, mä en oo saanut tätä vielä puhtaaksi. Mut heiluvaa vettä tulee kyllä. No nyt löyty. Oli ihan vaikeeta taas. Mä en tiedä löytääks täältä mitään kanavia. Onks tää edes kanavan? On se kanavan haku. Huono on kuva. Tosi huono kuva. Mähän taisin sanoa, että tuolla on tosi huono toi. No, se on huono. Jännittää jo oikeesti tota. Kello 18 lähtee TV1:ltä VHS-nauhuri nauhoittamaan. Ja tota, miten mun HD-nauhoitus sit menee, niin se on aika jännittävää. Jännittävää on toi. Et miten. Mikä siellä vinkuu? No niin, menkääs kakalle. Kakka tulee. Hei. Kauheita vetämistä. Tee kakka nyt siihen. Hienoa, mä pääsen juhlimaan tota tollasta. Toi on kyllä niin hyvä tallennustapa toi VHS. Mä en oikein, ei oo parempaa. Mä kokeilin joskus, mulla oli DVD, että mulla oli polttavaa DVD, että lennossa polttavaa, tallentavaa, ei ne säily. VHS on siitä hyvä, että se vaan säilyy ja säilyy vuosikymmenestä toiseen se nauha. Sitten joku kiintolevy voi kilahtaa laakeri kiinni, mutta VHS, kyllä nauhapohjaiset systeemit on parhaita. Kyllähän ihmisten pitäisi se ymmärtää. Et jos halutaan 50 vuoden päästä jotain katella, niin se ei ole DVD, se ei ole Blu-ray, eikä se ole mikään kiintolevy. Se on VHS. Se on paras mahdollinen formaatti, mitä on olemassa. Ei ole, mun mielestä mitään muita formaatteja ei ole edes olemassa. Mä oon saanut tehtävän. Mun pitäis niinku
Kumpaakohan päähän täällä kuulus laittaa toi. Mihinköhän tää kuuluis? Tässä lukee, että tän muuntajan saa liittää, tän valojutun saa liittää vaan viralliseen Lidlin muuntajaan. Nää myy tällaisia paketteja täällä. Nää myy tällaisia paketteja oikeesti täällä, missä ei ole muuntaja matkas. Nyt jäädään muuten seuraamaan sitten sitä, että tässä on muuten selkeä vaihtovirta muuntaja. Tää on ihan selvä. Täällä ei tasasuuntausiltaa tässä pehkeessä ole. Mut nyt jäädään seuraamaan, että lämpeneekö toi kuinka paljon. Jos ei se lämpene, niin me käytetään tollaista muuntajaa, mikä ei ole nyt sallittu. Tää on ensinnäkin 31 volttia ja tää on, vaaditaan tällaisia. Tän saa liittää vaan System 31-sarjan muuntajaan. Nää valehtelee meille. Siinä on meillä System 31. Tämä on System 24. On siellä suoja, näettekö? Ei tässä mitään hätää, turvallinen on. Mä laitan tähän vakoliittimet. Mä vedän ton poikki tosta. Ja nyt meillä on jouluvalot. Katsotaan vaan, että lämpeneekö tämä kuinka. Jos ei se lämpene, niin antaa soittaa tällä System. Mikä tää oli? System 28. Tää on. Tää on System 24 ja täällä pitäisi käyttää System 31. Joo, sellaista se on. Lämpeneekö tää? Ei tää lämpene yhtään. Lämpeneekö nää? Ei. Nyt lähdetään tekemään sitten tähän jonkunlainen kytkentä. Jutstutai merkkinen kytkentä. Tuohon lyödään vakoliitin tähän näin. Toi lyödään tosta poikki. Siihenkin lyödään vakoliitin. Kyllä tää tästä. Mutta ensin kyllä otetaan tuota lääkettä. Vai mitä ihmiset? Ensin aivan ensimmäisenä otetaan sitä kuuluisaa. Miksi mä saan tätä nyt tänne miettiä? Minä saan. Missä? Missä se purkki on? Purkki pitää löytää. Muuten, jos tää jollain on lahjoittaa tällaisia. Tai kautta joku tietää, mistä näitä oikeesti löytyy. Nää on vaan miljoona kertaa parempia kuin noi. Noi. Tällaiset niinku. Nää, mitä nää nykyään täällä hyvinvointisysteemeissä, ne jakelee tällaisia. Tää on huono. Tää on parempi. Täällä saa kerralla kunnon systeemin aikaiseksi. Mun mielestä lattialla oli joku neula yhdessä välissä, mutta nyt se hävisi jonnekin. Oi.
Täällä pitäisi imuroidakin. Mä oon imuroinut viimeksi vuosi sitten täällä. Täällä on vähän nyt kaikkea nöyhtää lattialla. Mut en oo jaksanut. 76! Tänään on taas juhlapäivä, niin otetaan vähän enemmän juhlallisesti tässä. Laitoin tietokoneen kiinni. Nyt hajos nimittäin muistikortin lukija tästä mun koneesta. Täältä näin. Mulla pitäisi yksi muistikortin lukija jossain olla. Niitäkin pitäisi oikeasti olla joka puolella. Niitä vanhoja muistikortin lukijoita on, mutta niitä, mitkä lukee noita isoja muistikortteja, niin niitähän nyt sitten taas ei olekaan. Ja sellaista. Nyt lähdetään ihmiset katsomaan lamppuhommaa. Mennään laittaa nauha pyörimään. Sitten aika laittaa nauha pyörimään. Sääntä. Noin. Ja sitä rataa. Löytyy joku vormulanauha. Tänään on itsenäisyyspäivä tai itsenäisyyden muistopäivähän tänään on, kun Brysselistähän tulee kaikki ohjeet ja ei meillä oikeesti ole täällä EU-direktiivit menee oman kansallisen lainsäädännön yläpuolellekin, niin mikä semmonen itsenäinen maa oikeasti on. Mutta tolla mä nyt sitten tänään tallennan kuitenkin tän itsenäisyyspyyden päivän kapitalistijuhlan sieltä linnasta. Mä laitan ton tohon ykköselle. Näettekö, se on siinä. Se voidaan laittaa siihen ykkönen päälle. Tähän näin ykkönen silmään. Ja sitten tuolta painetaan nauhuri päälle. Miksei sieltä muuten tuu kuvaa? Häh? Siksi, että pitää olla toi, ja sitten meidän pitää täältä valita linja ykkönen. Tää on mennyt nyt vähän kummalliseksi tää kuva muuten täällä. Mistähän se mahtaa johtua? Tutkitaanpa. Ihan oikein se siellä oli. Tää vaan ylekäsky, tää 4:3 nää vehkeet vaan. Se pitäisi ottaa pois melkein. Tuli niin typerät semmoset laatikot tohon kuvaan, ettei voi ymmärtää. Interlakosissa ollaan, mutta mikä vuosi, mikä maa, mikä valuutta, se ei ole vielä hallinnassa. Jaa, sitten pitäis näitä jouluvaloja tässä katella. Vakoliittimiä jostain nyt muutama kappale, 4 kappaletta ja pätkä johtoa. Vakoliittimiä. Missä on vakoiset liittimet? Mielellään niitä kakkosia tarttis nyt. Onkohan meillä enää niitä? Menee muuten enää niitäkään montaa ole. Saa muuten lahjoittaa, jos jollain on niitä ylimääräisen. Tääkin on oikeesti sellainen ongelma, että siinä niitä nyt on. Noilla pitää perjätä. Sit pitäis löytää, hei kuulkaas, pätkä moninapaista johtoa. Mistähän mä löytäisin moninapaista johtoa? Se onkin muuten nyt sitten. Problem. Mistä hän oikeesti löytäisi? Eikä vaan luulis löytävänsä. Täälläkin on televisio, niin meinaa täällä mennä. Tonne pitäis lähteä jossain kohtaa säätelee. Ehkä sitten keväämmälle. Mistä me löydetään? Ei ihan viitti säksällä johtoa laittaa. Mikäs tää musta johto on? Tää näyttää.
No se oli sen verran lupaavan näköinen johto, että sitä me ei oteta. Hei! Tossakin on Pasiradion Skype-kone ollut joskus. Mistä me nyt löydetään? Mikäs tämä vain on? Tää on tuntunut. Virallisen näköinen johto. Me tarvittais nyt oikeesti tota... Sitä pitäisi olla rullallinen, siis niin kuin jotain ohkasta kaiutinjohtoa tai sellaista jotain, sanotaan jotain 0,7 kaiutinjohtoa. Se olisi kova sana, sitä voisi käyttää niin monessa paikassa. Eikö meillä nyt oikeasti ole? Kun mulle tuli tehtävä, että jouluvalot pitää saada. Muuten ei saa kahvia, eikä pullaa, eikä piparia. Piparit on pannissa, jos ei tule jouluvaloa. Ja kyllähän Pasi nyt piparilla hoitaa yhden jouluvalon palamaa. Varsinkin, kun täällä keskusvarastolla on... On meillä jossain täällä keskusvarastolla ihan varmasti tota... Kyllä mä nyt kahvin mielellään piparilla nautin. Tiedätte ihmiset. Mikäs tää on? Tässä olisi muuten just oikeat johtoa. Mitä täältä löytyy toisesta päästä? Hei! Mikä tää on? Onks tää 9 volttia? No tätä me ei nyt oteta. Tää on kumminkin joku hyvä pää. Tätä ei voi ihan hukata. Eikä voi tota hukata. Mikäs tää on? Tuollakin on jotain. Mikäs tää on? Logitekki. Tää on Logitekin HD-valmis. Hei, nyt ihan oikeesti ihmiset, mistä mä löydän? Hei, mikäs tää? Tässäkin on valmis pää, ei sitä voi hajottaa. Onks täällä? Kun se menis semmosena pienenä virta. Just jotain tällästä kun löytyy. Siis onhan mulla, herra jestas, ihan oikeesti ihmiset. Mitä te kuvittelette? Meinaatteko te, että multa ei löydy täältä? Ihan varmana löytyy. Se on toinen kysymys, että mistä löytyy? Tässäkin oli joskus semmonen kohtalaisen... Reipas rytölä ja kaiken näköistä. Mikäs tää johtoo? Ei viittis näitä valmiita virtajohtoja kyllä pistää palasiksi. Se ei oo tota mun mielestä. Niitä aina välillä tarvii. Mistä ihmeestä mä nyt tota tempasen? Eihän tässä nyt ole kysymys, kun siinä on muuten hyvä vahvisti oikeasti. Tää on parastaa ryhmää. Hei, se johto. Mistä nyt? Hei, siinäkin olisi Logitekki. Tai taitaa olla Philips-tekki. Se on Philips. Mikäs tää johto on? Pitkä USB-johto on... Pitkä USB-johto on... Tota... Mä nyt etsin sitä johtoa, ihmiset, niin kyllä se siitä joskus löytyy. Mä oon ihan varma, että se löytyy. Jäänäkö... Otottelemaan.